Meillä on tässä haastattelussa Jaakko Tallus. Kuinka valmistautuminen Salpausselän kisoihin on sujunut? No ihan hyvin on sujunut. Minkälaisiin odotuksiin lähdet kisaan? No ei tässä hirveästi odotuksia ole. Että viime aikoina ei ole ihan hirveän vahvasti mennyt, että lähdetään pikkuhiljaa sieltä montun pohjalta sitten kipumaan korkeammalle. Ja tämä Salpausselkä on ihan hyvä paikka aloittaa se. No, Vancouverin kisoista on kulunut vasta viikko. Riittääkö energiaa vielä näihin Salpausselän kisoihin? No kyllä energiaa riittää, että saisi vaan öisin nukuttua, niin riittäisi vielä paremmin, että me enää herätä tuossa 3-4 aikaan. Niin tulee pitkiä päiviä. Joo, kiitos haastattelusta. Joo, kiitos. Varsinkin vielä kun aamu-TV alkaa 7.